nuorena, nättinä, taiteilijanaisena ja porissu herrashenkilöiden kanssa, niin mulla on se mesenaatti. Mitäs kun munkin joku sugar daddy täältä etsiä? Ei oo sugar daddy. Paha tapa, että 90210 on. Miiset kaupan jonoissa. Ihmiset liikennevaloissa. Motoritiellä kohti kotia. Sille, että aina syntyy jotain uutta, niin... Kiekeltä, kuinka Egyptin magia iski minuun. Oli vain valkoinen lannevaate. Halusta vapisten, mä haluu viilsi sisältäni koko ajan kovemmin. Isoi ylpeänä navan alusen tummaa karvapanaa vasten. Ja alkoi vuorostaa tutkia kielellään salaisimpia sopukoita, niin että tuntuivat olevan kaikkialla hävyllä, niin eten... Viimeiset kaljat laskettua. Siihen meni vähän aikaa, mutta se tietenkin itse kun on niin pukki tosiaan runkannut nuo jutut jo, niin ei enää sillä lailla osaa suhtautua niin sillä lailla. Thank you.